Suomen suuriruhtinaskunnan kaupunki Turku vuonna 1900 oli jo varsin teollistunut kivikaupunki. Mutta Venäjän kansalainen poliisikonstaapeli Ivan Pavlov vaimonsa Emilian ja 2 tyttärensä kanssa asuivat puutalossa osoitteessa Kaivokatu 15 Bertta. 10.10.1900 syntyi perheeseen ensimmäinen poika Georg, jota myös perheen kesken Yrjöksi kutsuttiin. Jostain syystä perhe siirtyi Helsinkiin osoitteeseen 3. linja 10, jossa 1904 syntyi Yrjön pikkuveli Mikael. Tässä osoitteessa he asuivat vielä vuonna 1905. Kuopion läänin kuvernööri Artur Spore oli Yrjön siskon Helenan kertoman mukaan kuullut venäjän ja ruotsin kielen taitoisesta poliisikonstaapelista Helsingissä. Venäjänkielinen poliisi oli ollut haussa Terijoelle rajapitäjään ja nyt sellainen löytyi. Niinpä herkkä, mutta karun näköinen poliisikonstaapeli Ivan muutti perheineen Terijoen Rällälään, jota myös Koivikoksi kutsuttiin. Nimi Rällälä ei ollut niinkään rälläämisen kanssa tekemisissä, vaan tuli ruotsin kielen sanasta rällare, joka taas tarkoitti radan rakentajaa. Tällä alueella asui runsaasti valtion rautateiden henkilökuntaa. Täällä Ivan aloitti virkansa rautatieaseman poliisina. Kielitaitoisena hän palveli myös poliisiaseman passitoimistossa ja muissakin tehtävissä. Muuton tarkka ajankohta ei ole tiedossa, mutta 1917 valmistui Terijoen uusi uljas rautatieasema valtion rautateiden pääarkkitehti Bruno Granholmin suunnittelemana. Ja ehkä juuri sinne kaivattiin jykevää poliisimiestä. Ehkä isä Ivankin vaikutti myös siihen, että molemmista pojista tuli rautatieläisiä. Mutta enemmän siihen vaikutti äiti Emilian ruotsin kielen taito ja kaunis puhe asemapäällikkö Holmströmille, joka myös oli ruotsinkielinen. Niinpä perheen molemmat pojat osallistuivat perheen elatukseen ja palvelivat alokkaina valtion rautateillä. Maailmalla syttyi ensimmäinen suursota 1914. Saksa ja Venäjä muiden mukana ottivat mittaa toisistaan. Jossain kohtaa saksalaiset saivat päähänsä loistoajatuksen ja kärräsivät vuonna 1917 rautateitse erään Vladimir Uljanovin Venäjää sekoittamaan. Ja niin kävi, että tämä myöhemmin Lenininä tunnettu partaveijari laittoi suuren maan todella sekaisin. Tuli vuosi 1918, Yrjö täytti 18 vuotta ja samana vuonna syttyi Suomen sisällissota. Perheen vastustelusta huolimatta Yrjö liittyi Punakaartiin. Kansalaissodan ensimmäiset laukaukset ammuttiin Viipurissa Pietisen puusepän tehtaalla, jossa valkoiset ja punaiset kamppailivat asevaraston hallinnasta. Terijoelle on Viipurista matkaa vajaat 100 kilometriä, mutta etäisyys ei ole tärkeä, vaan se, että Punakaartin asekuljetukset ja osin miehistökin kulki Petrogradista eli nykyisestä Pietarista Terijoen kautta muualle Suomeen. Myös kaartilainen Yrjö aseistettiin. Hän sai kapean punaisen käsivarsinauhan ja sen oikeutuksella 1891 mallisen Mosin Nagant-kiväärin sekä patruunavyön, johon oli näppärästi sijoitettu patruunakammat. Lisukkeena vielä Punakaartin kokardilakkiin. Terijoelle etsiytyi myös Punakaartin kuulupäällikkö, entinen satulaseppä ja sirkustaiteilija Heikki Kaljunen. Hän oli varsin kiistanalainen persoona. Hänen tapansa kuulustella vankeja ammuskelemalla heidän päidensä viereen ja suorittamalla suoranaisia murhia Terijoen juuri valmistuneella rautatieasemalla olivat omiaan nostamaan valkoisen puolen katkeruutta punaisia kohtaan. Ehkä Yrjöä kannusti Punakaartiin liittymisessä tämä punapäällikkö Kaljusen hahmo,
komeaksi ja teatraaliseksi punakenraaliksikin tituleerattu mies. Kuten sanottu, Kaljunen ampui säikyttelyn lisäksi myös hengiltä ihmisiä, kuten sähköttäjät Laitisen ja Hännisen, joiden ruumiita myös Yrjö oli ilmeisesti viemässä pois. Asiasta kirjoitettiin etsivän keskuspoliisin pöytäkirjassa seuraavaa. Kiuru Antti, Annin poika, asemamies, kertoo. Kun todistaja kapinan aikana ensimmäisenä päivinä oli tullut asemalle, oli hän nähnyt, kun Kaljunen toi toisen luokan ravintolan puolelta Raivolan aseman sähköttäjä Laitisen, asetti heidät pakaasihuoneen seinää vasten ja ampui molemmat, joiden ruumiit todistaja sitten Kaljusen käskystä, Hännisen, Pavloffin sekä erään miehen kanssa kantoivat pikatavaramakasiiniin. Sodan kääntyessä punaisten tappion puolelle lähti Kaljunen huhtikuun lopulla 1918 asemapaikastaan Terijoelta panssarijunalla kohti Neuvostoliittoa tai Venäjää. Tavoitteenaan Moskovan lähellä oleva pieni Buin kaupunki. Venäjä oli rakentanut sinne suuren vankileirin vuosina 1914–1915 saksalaisia sotavankeja varten, mutta koska Venäjän vangit vapautettiin Brest-Litovskin rauhansopimuksen mukaisesti vuonna 1918, perustivat suomalaiset punapakolaiset sinne yli 3000 asukkaan siirtokunnan. Yrjö nousi samaan junaan Kaljusen kanssa. Pikkuveljensä Mikaelin mukaan pako oli turhaa. Mikael oli sitä mieltä, ettei Yrjö ollut tehnyt mitään pahaa, joten ei hänen olisi tarvinnut paetakaan. Kuitenkin siihen aikaan käytiin Karjalan kannaksella suurta hurmejuhlaa, jossa entisiä punakaartilaisia ja myös epäiltyjä punakaartilaisia ammuttiin pikatuomioistuimen päätöksellä satoja. Tämän panssarijunamatkansa päätteeksi Yrjö jäi ilmeisesti Petrogradiin tai palasi Buista sinne myöhemmin. Ja kuten sanottu, Petrograd tunnetaan nykyisin taas nimellä Pietari. Kansalaissodan jälkimainingeissa Suomesta siirtyi Venäjälle sotapakolaisina kaikkiaan yli 10 000 henkilöä, miehiä, naisia ja lapsia. Siihen aikaan Suomessa kielletty, mutta Venäjällä toiminut Suomen kommunistinen puolue julkaisi marraskuun 26. päivä 1918 asevelvollisuuden suomalaisille 18–45-vuotiaille miespuolisille pakolaisille, vaikka Venäjän oma laki ei sitä vaatinutkaan. Näin ollen ilmoittautuminenkaan suomalaisten siirtolaisten keskuudessa ei ollut mitenkään täydellistä. Nuori Yrjö oli kuitenkin päässyt sotilaselämän makuun ja aatekin innosti, niinpä hänkin liittyi Venäjän talonpoikien ja työläisten punaiseen armeijaan. Melko nopeasti Yrjö lähetettiin Murmannin radalle, ilmeisesti Petroskoin korkeudelle. Tämä pohjoisen sota oli aika monitahoinen toimi. Alueella taistelivat keisarillisen Venäjän joukot, vastassaan puna-armeijan bolshevikit ja heidän riveissään Suomesta saapuneet ja puna-armeijaan liittyneet punakaartilaiset. Heitä vastaan taistelivat suomalaiset, niin sanotut heimosoturit, ja kun Suomi laskettiin Saksan liittolaiseksi tuolloin, niin oli myös englantilainen osapuoli, joka pyrki estämään Saksan vaikutusvaltaa alueella, ja siinä samalla suhtautui kielteisesti myös suomalaisten sotatoimiin. Englantilaiset värväsivät Murmannin legioonan, joka koostui suomalaisista punakaartilaisista. Tämä osasto taisteli pohjoisessa ja näiden lisäksi britit värväsivät pienemmän Karjalan rykmentin nimellä tunnetun osaston, joka soti Itä-Karjalassa. Lopulta, kun Englantiin levisi tieto, että tsaari Nikolai II oli murhattu bolshevikkien toimesta Jekaterinburgissa 22. heinäkuuta 1918, kääntyivät englantilaiset bolshevikkeja vastaan. Nikolaihan oli Britannian kuninkaan serkku.
Kiukustuneet britit lähettivät laivasto-osaston Suomen Koivistolle, josta käsin he tekivät iskuja Kronstadtin sotasatamaan, upottaen useita venäläisaluksia ja sulkien koko Itämeren venäläisiltä. Rivisotilas Yrjö osallistui Muurmannin radan taisteluihin 6. tarkkaampujarykmentin 2. pataljoonassa. Toukokuussa 1919 tämän pataljoonan päällikkönä toimi kuuluisa punaupseeri Eulof Mattsson ja komissaarina Toivo Antikainen. Rykmentin riveihin oli saapunut toukokuun alussa 67 uutta vastavalmistunutta punaupseeria. Kaiken kaikkiaan rykmentissä palveli 137 suomalaista punaupseeria ja näiden alaisuudessa lisää suomalaisia. Näissä taisteluissa Yrjö haavoittui polveen ja pääsi sairaalaan Petrogradiin. Elokuussa hän palasi kuntoutuneena komppaniansa, joka oli majoitettuna Klimon ja Kisin saarelle Äänisjärvelle, joka venäläisittäin on nimeltään Onega. Kisi on edelleen nähtävyyksien saari, sen upeat puukirkot selvisivät näistä sekavista ajoista ja ovat edelleen matkailijoiden ihailtavina. Ja jo 1918 Yrjö oli sotimassa Viron ja Karjalan mailla. Neuvosto-Venäjä oli päättänyt lopettaa Viron tuoreen itsenäisyyden, jonka Viron maapäivät oli julistanut 24. helmikuuta 1918. Sotaan osallistuivat virolaisten ja neuvostovenäläisten lisäksi pieni englantilainen laivasto-osasto ja suomalaiset vapaaehtoiset virolaisten apuna sekä suomalaiset puna-armeijalaiset Venäjän puolella. Lisänä keitossa olivat vielä saksalaiset sotilaat. Suomalaiset punasotilaat hyökkäsivät Narvan suunnalta ja saivat vastaansa myös suomalaisia valkoisia vapaaehtoisia. Hämmästys oli suurta molemmin puolin, kun suomalaiset kohtasivat toisensa Narvan kaupunkitaisteluissa. Punaiset olivat onnistuneet valtaamaan kaupungin sitä puolustuneilta saksalaisilta, mutta virolais-, suomalais-, englantilaiset joukot valtasivat sen nyt takaisin. Homma meni suomalaisten punasotilaiden kannalta niin reisille, ettei heitä enää Viroon lähetetty. Jo vuonna 1918 oli Petrogradiin avattu kansainvälinen sotakoulu. Se sijoitettiin Vasilinsaarella sijaitsevalle kadettilinjan nimiselle kadulle, rakennukseen numero 3. Myöhemmin neuvostoaikana kadun nimi muutettiin Kongressikkaduksi, Sesdovskaja. Rakennus oli entinen tsaarinajan upseerikoulu ja aikojen tuoksinnassa säilynyt rakennus on nyt huonokuntoinen ja Pietarin yliopiston omaisuutta. Katu on jälleen nimitetty kadettilinjaksi. Vuonna 1921 Georg toteutti ammatinvalintaansa ja aloitti punaupseerikoulun. Hänet sijoitettiin konekiväärikomppaniaan ja nyt hänellä oli aikaa myös kirjoittaa kotiin päin. 11.8.1922 päivätyssä kirjeessään uudesta Pietarhovista Georg kirjoittaa sisarelleen eli Sannille. Ensimmäinen kirje. Uusi Pietarhovi. 11. elokuuta 1922. Hyvä Sanni, kiitos paljon kirjeestäsi, jonka sain sinulta noin viikko takaperin. Tässä nyt kun kirjoitan mammalle, niin vastaan myös sinulle. Olen hyvin iloinen, että kirjoitat, sillä en ole sinusta tiennytkään pitkin ajoin taas mitään. Kysyt minulta, olenko minä naimisissa. Täytyy siihen vastata, että eipä morsiamme tahdo pysyä jäljessä, sillä useasti on käynyt niin, että on täytynyt olla semmoisissa kuolettavissa paikoissa, ettei tavalliset neidot kestä sitä. Onhan niitä aina joskus kohdattu sotapoluillakin, mutta on ne ruusut jäänyt poimimatta. Käyn nykyään sotakoulua, jossa oppiaika on 3 vuotta. Muuten olen ollut jo 1,5 vuotta ja ihan siitä asti kun läksin kotonta, ollut armeijassa ja seurannut sen matkassa useat reissut, niin tyynet kuin tuuliset, ja kaikista on hengissä selvitty.
Viime talvena olin viimeksi Vienan-Karjalan rintamalla löylyttämässä nousukkaita. Muuta ei tällä kertaa kuin hyvästi vaan. Voi hyvin, veljesi Yrjö. Yrjön osoite on Vasiljevski Ostrov, eli Vasilin saari, Svedovskaja linja, dom 3, kadettilinja, talo 3, internat Vojennaja Skola, kansainvälinen sotakoulu, Pulemetnaja Rotta, konekiväärikomppania, kursantti GP, kurssilainen GP. Yrjö oli säilyttänyt suhteet Suomessa asuvaan sukuunsa. Siskonsa, jota kutsutaan Sanniksi, työskenteli helsinkiläisessä valokuvaamossa, joten hän myös valokuvasi itse. Oletettavasti juuri hänen jäljiltään ovat myös kuvat nuoresta Yrjöstä Terijoella. Kyllä Yrjöllä varmasti oli naissuhteita. Olihan hän nuori komea punaupseerioppilas. Mutta köyhän ja nälkiintyneen karjalaisväestön seasta ei ehkä sitä kauneinta neitoa löytynyt. Toista olivat olleet Pietarin tytöt. Kirjeensä päiväyksessä hän mainitsee asemapaikakseen sillä hetkellä uuden Pietarhovin. Kyseessä on rautatieasema noin 2,5 kilometriä Pietarhovin suuresta palatsista kaakkoon. Varsin komeat olivat siis kursanttien maisemat heidän majoittuessaan näin lähelle murhatun tsaariperheen kesäpalatseja ja puistoja. Ilmeisen karuja olivatkin sitten olosuhteet nuorilla kursanteilla Petrogradissa. 25.10.1922 päivätyssä kirjeessä Sannille Yrjö kertoo seuraavaa. Toinen kirje. Pietari. 25. lokakuuta 1922. Terve Sanni. Kiitos paljon kirjeestäsi, jonka sain joku päivä takaperin. Teet minulle kauhean paljon kysymyksiä, mutta itsestäsi et kirjoita mitään. Muuten minä ihmettelen kysymyksiäsi, vaikka ei se tosin kyllä mikään ihme ole. Puhutaanhan siellä päin niin paljon pötyäkin. Mutta koitan niihin kyllä vastata. Mitä tulee ruokaan, niin ei enää ole jokapäiväistä ruoasta mitään puutetta. Ei tietenkään mitään herkkua ole kylläkään. On ollut kyllä semmoista aikaa, jolloin kaikesta oli kipeä puute. Huoneiden lämpö on myös täysin tyydyttävä. Mitä tulee vaatteisiin, niin lähetän sinulle valokuvan. Jos nimittäin saan lähettää, niin hämmästyt varmaan kun näet loistavan punasotilaan vormun. Mitä tulee kylmiin ilmoihin, niin luulen ainakin, ettei täällä ole se kylmempi kuin sielläkään. Paikka ei kyllä ole suuri, mutta eihän missään koulunkäynnistä makseta. Päinvastoin täytyy siellä maksaa. Pakettiasiasta en voi sanoa mitään, sillä en tiedä ottaako posti vastaan vai ei, ja tuleeko ne perille. Suomen 100 markkaa maksaa täällä noin 3,5 ruplaa. Minun hartain toivomukseni olisi, ettet ajattelisi, että minä yllä mainitut seikat mainitsisin, että tahtoisin sinun lähettävän jotakin minulle. Jos sinulla on yli oman jäämäs, niin auta mammaa, sillä kyllä sinäkin tiedät, missä tilassa hän on. Olen juuri myös saanut Annilta ja Mikolta kirjeet. Voin mainita, että Annin kirje on sisällöltään ihan samanlainen kuin sinunkin ja kutsuu minua pois täältä. Voin siihen vastata ainoastaan, paluutie on poikki, eteenpäin maksoi mitä maksoi. Tässä kun on aikaa ja vielä sunnuntai-päivä, eikä huvita uloskaan mennä, kun on niin sateinen ja kolea syyspäivä, niin päätin vähän kirjoitella. Täytyy jo lopetella. Hyvästi vaan ja voi hyvin. Veljesi Yrjö. Kirjeestä paistaa, ettei siellä nyt kaikki ihan mainiosti ole. Ruokaa saa, mutta se ei ole hyvää. Puhuuko Yrjö sitten elintarvikkeen laadusta vai mausta? Ehkä molemmista. Markalla sai 35 ruplaa ja tiedon kulku on yhtä sekavaa kuin tänäkin päivänä Suomen ja Venäjän välillä. Huoneiden lämpö on tyydyttävä, kertoo Yrjö, siis tyydyttävä, ei mukava. Aika hurjaa on, ettei koulunkäynnistä paljoa makseta,
kun kursantteja käytetään oppiaineenomaisesti välillä sotimassakin. Vaateparestaan on Yrjö ylpeä, mutta saako valokuvaa lähettää kotisuomeen? Ilmeisesti sai, tai sitten kuvat lähtivät jonkun kuriirin mukana, sillä Yrjöstä on 2 valokuvaa Puna-armeijan vormussa. Myös pakettien kulku oli epävarmaa. Helposti saattoi ulkomaanpaketti joutua vaikka ryöstetyksi matkansa varrella, tai ehkä postin kulku maiden välillä oli seis, kuten nytkin. Sukurakkautta on ilmassa kirjeen lopulla, vaan ei tiedetä, missä tilassa Yrjön äiti Emilia silloin oli. Hän eli vuoteen 1958, mutta perhe eli käy lasten palkoilla. Isä Iivan oli kuollut 1920 ja Mikael teki perheen ansiosta suuren osansa valtion rautateillä, samoin muut lapset tahoillaan. Sisarukset ilmeisesti pyysivät Yrjöä palaamaan kotiin, mutta ylpeys tai olosuhteet muuten estivät Yrjön paluun. Ja takana olleesta Karjalan sotaretkestä ei Yrjö maininnut mitään tässä kirjeessä. Ehkä kuri ja sensuuri estivät suuremmat avautumiset. Sotakoulussa kussakin komppaniassa oli 80 tai 120 kurssilaista. He asuivat suurissa 100 hengen saleissa, joissa jokaisessa oli oma vuode ja kaappi. Varustus oli niukka, 2 vaatekertaa ja aseistus. Päivittäinen palvelus alkoi aamu 7 ja päättyi illalla kello 23. Sunnuntaina oli vapaa-aikaa. Kesällä kurssilaiset asuivat Tsarskojen Selossa tai Krasnojen Selossa. Talvisin asuttiin sitten kasarmilla. Mutta tosiaan tammikuun 4. ja 5. päivän välisenä yönä 1922 sai kansainvälinen sotakoulu hälytyksen. Muodostettiin 170 miehen hiihtopataljoona, joka lähti Pietarista Karjalan rintamalle. Juna kuljetti heidät Petroskoihin, jossa he saivat päiväkäskyn hajoittaa kaikki matkalla vastaan tulevat rosvolaumat, likvidoida valkoisten valtaelimet ja pidättää tutkimuksia varten joukkueen verran vihollisia. Kursanttipataljoonasta vähennettiin vielä kuormasta, sairastuneet ja heikot hiihtäjät. Lopulta hiihtopataljoonaan jäi 122 kurssilaista ja 14 punaupseeria. Jokainen mies sai Mosin Nagant kiväärin, 200 patruunaa, 2 käsikranaattia ja 6 päivän muonan. Ahkioihin pakattiin 9 kevyttä konekivääriä ja näille jokaiselle 600 patruunaa. Pataljoonan komentajaksi nimettiin nuori 23-vuotias Toivo Antikainen. Hän oli jo nuoresta iästään huolimatta kokenut sotilas. Kokemusta oli karttunut Karjalan ja Vienan sodista Kronstadtin kapinan kukistamisesta. Hiihtopataljoona lähti hiihtelemään 11.1.1922 ja jo ollessaan matkalla se onnistui tuhoamaan suomalaisten partioita ja vartiostoja. Suomalaisten vapaaehtoisten eli heimosoturien esikunta oli Kiimasjärven kylässä, joka vallattiin helposti. Kursantit iskivät 2 suunnalta ja pääsivät kylään ennen kuin heitä edes huomattiin. Laukausten vaihtoa kesti vain 20 minuuttia. Suomalaisia kaatui 5, heidän esikuntansa onnistui pakenemaan ja 30 miestä jäi vangiksi. Kursanttipataljoona säilyi tappioitta ja he saivat vielä mukavan sotasaaliin hevosista, ampumalääke- ja elintarvikevarastoista. Lopulta kursanttipataljoona palautettiin Murmanskin kautta Pietariin. Hiihtokilometrejä kertyi miestä kohti noin 1100. Kaatuneena menetettiin 11 miestä, haavoittuneena 10, joten varsin voitukas oli tämä sotaretki. Pataljoona palkittiin kansainvälisen sotakoulun kunnialipulla, johon kiinnitettiin punaisen lipun kunniamerkki. Pataljoonan komentaja Antikainen sai puolestaan komennuksen Moskovaan sotakorkeakouluun. Yhtenä muista suomalaisista punaupseereista hän oli kunniavartiossa Leninin hautajaisissa Moskovassa tammikuussa 1924. 23.9.1923 Yrjö kirjoittaa sisarelleen Aleksanderalle.
3. kirje. Pietari. 23. syyskuuta 1923. Terve Sanni. Paljon kiitoksia kirjeestäsi. Sain sen Krasnoja Selossa. Olimme juuri lähdössä matkalle. En ole ennemmin kerinyt vastata sinulle. Koko kesäaika meillä on ollut vähän kiireenlaista. On täytynyt hommissa olla aamusta iltaan. Valokuvat olen saanut. Olipa hauska nähdä kotoväkeä edes kuvasta. Sinä niin kuin mammakin kysyt, koska minä tulen kotia. Minä en voi kyllä vastata tähän mitään. Kaikki riippuu ajasta ja sen tapahtumista. Minä kyllä tiedän, että junat kulkee, mutta eivät ne voi tähän asiaan auttaa. Kirjoitat, että olet kotona kesälomalla. Meillä on myös alkaneet syyslomat. Minä en kyllä mennyt lomalle. Muuten olen voinut hyvin, niin kuin nyt ainakin. Eihän sitä näin reilussa joukossa muuten mitään tulisi. Kouluaikaa kestää vielä 1 vuoden, mutta minne sitä sitten joutuu, ei ole vielä aavistustakaan. Kai sitä sentään saa palvella vielä monta vuotta armeijassa. Saa nähdä. Aikahan sen näyttää. Muuta ei tällä kertaa kuin hyvästi vaan ja voi oikein hyvin. Veljesi Yrjö. Osoitteeni sama. Niin, kirje ei ole matkapuhelin, joten Yrjön vastauksessa Sannille on viivettä. Paljonko? Sitä emme tiedä. Sannin kirjeet ovat kadonneet Yrjön mukana. Onneksi kuitenkin heillä kirjeposti kulkee ja valokuvatkin ovat päätyneet Yrjölle. Otsikointi on jännä, sillä hän kutsuu kaupunkia vanhahtavasti Pietariksi, vaikka nimenä on virallisesti Petrograd. Myös Yrjöllä saattaa olla koti-ikävä, mutta kovat pojat eivät sellaista kerro. Junaliikenne maidemme välillä on avattu, mutta jostain syystä Yrjö epäilee, ettei se ole häntä varten. Kieltävätkö viranomaiset Venäjällä vai pelottaako Suomessa mahdollisesti odottava tuomio punakaartilaisuudesta? Ahkerana miehenä Yrjö ei myöskään lomaile, ja sen hän myös tuo esiin kirjeessään. Lopuksi hän sentään myöntää pienen epävarmuuden sijoittautumisessaan koulun jälkeen. Olisihan tarjolla varsin kaukaisiakin paikkoja, joihin hän ei ilmeisesti halua. Tammikuussa 1924 hän kirjoittaa isosiskolleen. 4. kirje. Pietari. 15. tammikuuta 1924. Minä olen ollut terveenä ja voin hyvin. Eipä muusta ole väliäkään. Meillä täällä hauskaa. Koulullamme on melkein joka pyhänä iltamat, niin ettei aika ikäväksi käy. Sinä kysyt minulta, vieläkö olen yhtä ahkera lukemaan. Kyllä minä nyttenkin luen, ja täytyyhän lukea paljon tullakseen punaupseeriksi, sillä ei siksi niin kovin helpolla pääse. Vuoden päivät kun vielä ahertaa, niin sittenhän tästä alkaa selventyä. Minä sain äsken Elliltä kirjeen, jossa hän vähän Annia moitti. Minä oikein ihmettelen Annia. Kuinka hän saattaa olla niin ilkiä siskoansa kohtaan? Kirjoitin hänelle aika jyrkän kirjeen. Tykätköön hyvää tai pahaa. Kuinka siellä Helsingissä menee? Täällä on taas yhtä vilkasta kuin ennenkin. Komeat valtionliikkeet auki. Tässä sodan aikana oli vähän kuolleen tuntuista kaikki. Eihän se mikään ihme ollut. Ankarathan oli ajat. Nyt on taas myrsky ohi. Kaikki alkaa olla paikoillaan. Joulupyhät vietin hyvin ja hauskasti. Ensi kerran koko 6 vuoden ajalla. Muistan tässä eräitä jouluja sotavuosilta, kuinka Viron ja Karjalan mailla sai viettää jouluansa tykkien ja kiväärien paukkeessa. Mutta mitä niistä? Ne on menneet, kärsitty ja eletty. Uudet valoisat juhlat on edessä. Tällä kertaa ei muuta kuin hyvästi vaan ja voi hyvin. Veljesi Yrjö. Tärkein ensin, eli vointi on Yrjöllä hyvä. Hengenravintoakin on riittämiin noin huvitusten saralla. Yrjö ei ole pärjännyt hyvin koulutuksessa vain rautaisella fysiikalla,
vaan hänellä on henkisiäkin voimavaroja. Lukeminen maistuu ja totta on, että punaupseerikoululla oli myös runsaasti teoriatunteja. Politiikkaa, taktiikkaa ja aseoppia. Hänen kotonaan on ollut riitaa perheen kesken, mutta mitä, sitä emme saa tietää. Mutta upea kanavakaupunki Petrograd alkaa palata pietarillisiin sfääreihin. No, liikkeet ovat valtion omistuksessa, ainakin ne komeat. Jouluakin on vietetty ateistisessa maassa, ilmeisesti omassa porukassa. Mutta ainakin rauhallisemmin kuin hänen mainitsemillaan sotapoluilla Viroon ja Vienan Karjalaan. Ja seuraava kirje Leningradista. 5. kirje Leningrad. 15. kesäkuuta 1924. Paljon kiitoksia kirjeistäsi. Olen ne saanut kaikki. 1000 tervehdystä täältä punaisesta maailmasta. Minä olen voinut hyvin ja olen ollut terveenä. Kirjoitit, että varmaankin Leniniukon kuoltua riitelevät vallasta. En kyllä ihmettele, että noin ajattelet. Eihän siellä päin muuten voi ajatellakaan, kun ei saa asioista oikeita tietoja. Ei tällä sentään niin ole asiat. Meidän yhteiskuntamme on uudelle perustalle rakennettu ja uusi on aina vahva. Minä olin talvella Leninin hautajaisissa. En ikänäni ole nähnyt niin valtavaa suurta surujuhlaa, johon olisivat ottaneet kaikki niin syvällä suurella suruhartaudella osaa. Nykyään oleskelen taas uudessa Pietarhovissa leirillä. Olemme Suomenlahden rannalla samalla luonnon ihanalla paikalla, entisen keisarillisen palatsin maalla. Aika menee täällä kyllä hauskasti. Ilmat ovat kuumat. Minun koulunkäyntini kohta päättynee. Aukeaa suuri uran ala eteeni. Minä pidän niin paljon tästä sotilaselämästä. Olen kai siihen niin tottunut. Ei missään työalassa voi olla niin toverillisen kiinteää elämää. Minulla on tovereita, joiden kanssa yhdessä alkaen 18 olemme käyneet tuulet sekä tyynet, jakaneet nurkumatta ilot ja surut. Kai tulenkin loppuun asti työskentelemään yhdessä sen asian puolesta, jota olen joutunut viemään eteenpäin. Tunnuslauseemme on, eteenpäin maksoi mitä maksoi. Yhden yksilön elämä ja onni, mitä se maksaa silloin kun kokonaisen luokkayhteiskunnan etu, onni ja elämä on kyseessä. Tämänlaisella vakaumuksella voi ihminen ainoastaan kestää ne myrskyt ja vaivat, joita olen minäkin täällä nähnyt. Raskasta on kyllä näin ajatella silloin kun nuoruus uhkuu parhaillaan, tietäessäsi, ettei koskaan voi palauttaa sitä mikä on kerran mennyt, mutta vielä raskaampi on uhrata se. Velvollisuuden tunne ja uskollisuus luovat sankarillisen tahdon, jota ei mikään voi vastustaa. Nämä olen kokemukseni perusteella luonut elämässäni. Koska pyysit erikoisesti kirjoittaa olostani, niin jätän sinun asiaksi luoda kuva elämästäni. Tällä kertaa ei muuta kuin hyvästi. Voi hyvin. Veljesi Yrjö. Yrjön kirjeestä paistaa selkeästi ylpeys, kun hän voi kotiin kertoa tällaisia asioita. Jos Yrjökin oli kunniavartiossa Leninin hautajaisissa Antikaisen kanssa, osoittaa se hänen olleen merkittävässä asemassa ja arvostettu mies jo tällöin. Moskovassa hän on ainakin ollut seuraamassa hautajaisia, kun televisiosta ei silloin vielä voinut ja asiasta on selvästi omakohtaista kokemusta. Sotakoulu sujui Yrjöltä hyvin, kovakuntoinen ja fiksu nuori mies nousi suoraan vanhemmaksi joukkueenjohtajaksi. Bolsheviikeillä oli halu irtaantua vanhoista porvarilliseksi koetuista arvonimistä. Vanhemman joukkueenjohtajan arvo, se vastaa luutnantin arvoa ja kaulukseen kiinnitettiin 2 punaista emalineliötä. Normikurssilainen valmistui vänrikkinä eli joukkueenjohtajana 1 neliöllä, mutta parhaat 2. Nämä kurssin priimukset myös komennettiin suoraan turvallisuuspalvelun jäseniksi. Niinpä Yrjönkin vakanssi muuttui valmistumisen myötä rivisotilaasta GPU:n upseeriksi. 1922 muuttui Venäjä Neuvostoliitoksi.
ja samalla tapahtui Neuvostoliiton turvallisuuskoneiston nimikkeissä muutoksia. TSK eli Tseka muutti nimekseen GPU, Gosudarskoje Politicheskoje Upravlenie, eli valtion poliittinen hallinto. Vuonna 1923 se sai lisukkeeksi sanan Obedinnoje, eli OGPU, ja saagaa jatkettiin vuonna 1934 muuttamalla nimeksi GUGB, Glavnoje Upravlenie Gosudarstvennoje Bezopasnosti, eli valtiollisen turvallisuuden pääosasto. Ja taas Yrjö kirjoittaa. 6. kirje. Uusi Pietarhovi. 15. elokuuta 1924. Terve Sanni. Paljon kiitoksia kirjeestäsi ja kauniista postikortista. Minä en oikein tiedä, mitä kirjoittaisin. Olen jo monen kertaan kirjoittanut samat asiat. Olisipa joka maassa se kultainen vapaus. Olisihan sitä kirjoittamista, mutta nyt ei voi, vaikka kuinka tahtoisi. Kallilla hinnalla se on täällä saavutettu, mutta kuinka kalliisti se täytyy ostaa siellä muualla? Olen niin useasti sitä ajatellut, mutta olen varma, että kerran nousee oikeuden aurinko, joka hajoittaa pimeyden ja sorron. Senpä vuoksi ei mikään uhraus ole liian kallis vapauden alttarille. Minun elämääni kohta astuu esille uusi tie taas eteen. En tiedä kuinka ohdakkeinen se on. Ilomielin ajattelen sen kulkea niin kuin kaikki edellisetkin. Kenties arvaatkin sen, mutta tarkemmin saat tietää seuraavasta kirjeestä. Täällä on ollut niin kauhean kuuma, että tukehtua ihan meinaa. Oletko saanut minun valokuvani? Itse olen voinut hyvin niin kuin tavallisesti. Pyyntöni on, älä kirjoita ennen kuin saat minulta uuden osoitteen. Hyvästi vaan. Voi hyvin. Veljesi Yrjö. Yrjö on nyt loppusuoralla koulutuksessaan punaupseerina. Kohta 2 neliötä kauluslaatoissaan hän miettii tulevaisuuttaan. Samalla hän intoutuu puhumaan vapaudesta. Joko on propaganda mennyt mieheen, tai sitten hän harrastaa sarkasmia. Toivooko hän vapautta jo Venäjälle, sillä seuraavassa lauseessaan hän kertoo, ettei voi vapaasti kirjoittaa ja kertoa asioistaan. Hiukan runolliseksikin hän ryhtyy tekstissään. Myös vallankumouksen uhrit ovat Yrjön mielestä olleet suuret. Onko Yrjö kuullut uudesta työstään tai sijoittautumisestaan uuteen palveluspaikkaan? Hänhän siirtyi Karjalan erillisen jääkäripataljonen palvelukseen esikuntapäälliköksi kirjeen päiväystä seuraavana vuonna 1925. Postin kulku ja perillemeno epäilyttää edelleen ja loppuun pakolliset fraasit kotiväelle. Olen voinut hyvin ja edelleen vihjaus sijoituspaikan muutokseen. Sillä hän kieltää kirjoittamasta ennen kuin lähettää uuden osoitteen. Jo joulukuussa tulee Yrjöltä uusi kirje. 7. kirje. Leningrad. 12. joulukuuta 1924. Kirjoitan sinullekin jonkun rivin, kun nyt on tässä aikaa. Eihän sitä meidän elämässä tiedä, mitä huomenna tapahtuu. Minä täällä kyllä olen voinut hyvin. Syksyllä suoritin koulunkäyntini loppuun. Nykyään olen taas olemassa Leningradissa. Minä lähetän tässä sinulle valokuvani, mutta epäilen kovin, saatko sen, sillä voi käydä niin, että se joutuu muiden miesten albumiin. Kuinka sinä siellä olet voinut? Täällä on ilmat olleet niin kauhean huonot. Aina sataa vettä, ei lumen kappaletta eikä pakkasen palasta. Mamma kirjoitti, että tulisit tänne käymään. Minä luulen, että siinä tulee paljon puuhaa papereita hommatessa, vaikka kyllä se nytten jo helpompaa on, kunhan et ole kovin huonoissa kirjoissa siellä.
Jos tulisitkin tänne käymään, niin näkisit, ei ole vanhan Pietarin kaltaista. Sodan jäljet vähitellen korjataan ja kaikki uudistuu. Lähetäpä minulle puhelimen numerosi, niin joskus puhun sinulle Helsinkiin, kun tilaisuus sattuu. Tällä kertaa ei muuta kuin terve vaan. Voikaa hyvin. Veljesi Yrjö. Hauskaa joulua ja onnellista uutta vuotta. Terveisiä paljon kaikille. Yrjö on ehkä viettänyt nyt epävarmaa ja muuttuvaa aikaa. Uutta komennusta ei tullutkaan, vaan sijaintina on edelleen Leningrad. Tai sitten joku pieni sotatoimi jossain. Koulu on kuitenkin saatu loppuun 10. joulukuuta ja ylennys vanhemman joukkueen johtajan eli luutnantin asemaan saavutettu. Lienee kirjeen tärkein funktio kertoa kotiin tästä saavutuksesta, vaikkakin vaatimattomalla tavalla, mitenkään hehkuttamatta asiaa. Valokuvan hän lupaa lähettää taas, mutta epäilee sen joutuvan muiden haltuun. Tarkoittaako hän sitten Venäjän tiedustelupalveluita vai Suomen valtiollista poliisia? Sitä emme tiedä, mutta molemmat ovat mahdollisia. Suolle rakennettu Pietarikin väläyttelee oikullista säätään Yrjölle. Meren läheisyys ja ajoittain tulviva Nevajoki tarjoavat erikoisia sääilmiöitä talveen. Sanni, eli Aleksandra, haaveilee matkasta veljään tapaamaan, mutta ilmeisesti passiasiat eivät suju helposti. Hänen miehensä Georg Enkel on valtiollisen poliisin tarkkailulistalla ja epäiltyjä vakoilusta on, todisteita ei. Pietari on kuulemma muuttunut hyvään vai huonoon suuntaan. Ilmeisesti sodan jäljet näkyvät ja todennäköisesti bolsevismi ei ainakaan ole paikkaa kauniimmaksi tehnyt. Jokin silti toimii, sillä Yrjöllä on mahdollisuus soittaa kansainvälisesti puhelimella Suomeen. Takuulla molemmissa maissa linjaa kuunneltaisi, mutta puhelu on silti mahdollisuus. Ja seuraavan kirjeen Yri kirjoittaa vuoden 2024 tammikuussa. 8. kirje. Leningrad. 6. tammikuuta 1925. Terve Sanni. Paljon kiitoksia kirjeestä ja kortista. Minulla täällä oli oikein hauska ja hyvä joulu. Ilmat täällä vaan on huonot. Ei yhtään lunta, sataa vaan. Neva täällä on vaan ruvennut tulvimaan. Joku päivä sitten nousi se yli rantojen. Ei kovin paljon onneksi. Olisi taas tehnyt ihmisille paljon vahinkoa. Muuten minä olen voinut hyvin ja olen ollut terveenä. Eikä sen kummempaa. Päivä menee, toinen tulee. Hyvässä toivossa eletään ja siinä kaikki. Voi hyvin. Veljesi Yrjö. Osoitteeni sama. Posti kulkee molempiin suuntiin edelleen ja Sannin kanssa kirjeenvaihto jatkuu. Rohkeasti hän kirjoittaa joulusta, miten sitä sitten onkaan viettänyt. Ateismiin pyrkivässä neuvostomaassa tuollainen voi poikia vaikeuksia. Neuvostoterrori on alkanut jo Leninin opeilla. Sitä ohjailee Rauta Felix eli Felix Dzerzhinski, joka johti Neuvostoliiton sisäistä väkivaltakoneistoa vuodesta 1917 vuoteen 1926, jolloin hän kuoli sydänkohtaukseen keskuskomitealle pitämänsä puheen jälkeen. Hän oli niitä harvoja neuvostojohtajia, aikalaisia, jotka kuolivat ilman rajua valtioeutanasiaa. Nevajoki on taas osoittanut voimansa, kun Suomenlahden vedenpinta on noussut, jolloin Nevan virtaus on estynyt. Nykyisin homma on hoidettu rakentamalla suuri pato- ja pumppauslaitos Kronstadin tienoille, jolla vesi pumpataan väkisin Suomenlahteen. Mutta Yrjö on kuitenkin hyvässä kunnossa ja terveenä. Huhtikuussa 25 hän kirjoittaa 9. kirje. Leningrad. 25. huhtikuuta 1925. Sinä kirjoitit,
että olet lähettänyt jonkun paketin. Minun täytyy ikävä kyllä sanoa, että ei se ole tullut perille. Syytä en osaa sanoa. Jos ei paketti sisältänyt tullikieltotavaraa, niin olisi sen perille pitänyt tulla. Minkä sille voi, että Suomen postilaitos ei toimita rehellisesti velvollisuuksiaan? Täällä niin kuin tavallisesti eteenpäin mennään hiljaa, mutta varmasti. Minulla ei myös ole mitään erikoista itsestäni sanomista. Palvelukseni menee hyvin ja muusta tällä kertaa ei huolta ole. Vaikka olisikin, niin ei sille voi tällä kertaa mitään. Kesäksi taas kohta lähdetään maille, maaseudun raitista ilmaa hengittämään, niin kuin herrasväki ainakin. Meilläkin on täällä juuri kevätloma, niin että on aikaa tarpeeksi. Nukun kaverin kanssa pitkät päivät, niin kuin nuoret miehet ainakin. Asun nimittäin hänen kanssaan yhdessä huoneessa. No ladno. No niin. Eihän tässä enempää. Voi hyvin. Veljesi Yrjö. No niin, nyt Yrjön epäilykset kävivät toteen ja lähetetty paketti hävisi. Mikä lienee ollut siihen aikaan tullikielto tavaraa? Moisen epäilyn vuoksi paketti varmasti avattiin, ehkä jopa molempien maiden posteessa. Kun kerran kirjeet todennäköisesti kulkevat sensuurin kautta, on hyvä epäillä, kuten Yrjö epäilee, että Suomen posti se on syyllinen paketin katoamiseen. Toki joku venäläinenkin postikomissaari on saattanut kerätä paketin itselleen, mutta kun sitä nyt ei ole hyvä kirjeessä sanoa. Varovaisesti hän kertoo, etteivät asiat neuvostomaassa oikein etene ja ilmeisesti mitään luvallista kerrottavaa hänellä ei itsestään ole. Huolta ei ole, mutta seuraavassa lauseessa hän kertoo, että saattaapa sitä ollakin. Liekö hänellä tiedossa, mitä tarkoittaa maalle lähtö kesäksi? Onko se taas Pietarhovi vai jotain muuta? Nyt hän myös malttaa jo pitää lomaakin. Ja asumus lienee jonkinmoinen kommunalka, kun kaksi miestä jakaa yhden huoneen. 10. kirje. Leningrad. 14. kesäkuuta 1925. Terve Sanni. Kiitoksia paljon kirjeestä, jonka olit kirjoittanut yhdessä mamman kirjeen kanssa siellä kotimökillä. Minä juuri tänään olin sattumalta käymässä täällä kaupungissa. Sain mammalta toisen kirjeen, jossa hän lähetti minulle valokuvia. Joukossa myös sinunkin kuvasi, josta paljon kiitoksia. Minä lähetän tässä sinulle ainoan näistä kuvistani, joita minulla oli. Toivon, että saat sen myös. Vieläköhän tuli vuosi odoteltavaksi, ennen kuin pääsette tänne tulemaan. Mutta eihän sille mitään voi. Onhan sitä odotettu 7 pitkää vuotta. Kai sitä vielä vuoden taikka 2kin, jos tiukalle otetaan, jaksaa. Meillä täällä tätä nykyään on muu kuin kesällä. Ainakin vähän kiireenlaista. Ei oikein tahdo aina joutaa kaupungissakaan käymään. Minä kyllä saan tarpeeksi olla maalla ja ulkoilemassa. Nyttenkin oltiin koko viikon, ettei ihmisasunnossa käytykään sisällä. Tekee mieli vaan kaupunkiin päin, eikä niin kuin toisilla, pois kaupungista. Muuten täällä on hauska kaupungissakin. Muistathan Narodni Domin ja sen puiston. Paljon muita paikkoja, jos voi kesää viettää kaupungissa. No piisaahan sitä taas. Voihan hyvin. Veljesi Yrjö. Sanni on vierailut kotoaan Helsingistä äitinsä luona Terijoella. Kirjettä kirjoittamassa. Hän ja äiti Emilia pitivät yhteyttä Yrjöön ja ilmeisesti muutkin. Mutta sotien jälkeen tilanne muuttui. Yrjöstä vaiettiin. Edes kaikista kirkon kirjoista ei hänen nimeään löytynyt. Venäläisyys ei ollut mitenkään hyväksi luettava asia. Pikkuveli Mikaelin johdolla perhe muutti nimensä Pavlovista Uusilehdoksi, suomentaen äidin tyttönimen Nylund. Yrjölle taas on kotisuomen perhe tärkeä. Huolimatta vaarasta, jota hän ei ehkä ymmärtänyt, kirjeenvaihto jatkuu. Ja edelleen hän yrittää saada valokuvansa postitse Suomeen.
Kuvia ei hänellä montaa ole, jotenka se hänen henkilökohtainen omaisuutensa siinä 2 miehen huoneessa lienee varsin vähäinen. Mistä lie johtuvan matkustamisen hankaluus Suomesta Venäjälle. Ja tulevaisuuden matkustaminenkin on epävarmaa. Onko Sannin ja hänen miehensä matkustuslupa Venäjälle evätty? Ikävä taitaa olla Yrjöllä siskoaan. Yrjö on nuori mies, 25-vuotias ja veri vetää kaupungin riemuihin, mutta metsässä sitä vaan remutaan. Mahtaa harmittaa, vaikka aivan suoraan hän ei sitä sano. Kirjeessään Sannille hän mainitsee Narodni domin, joka sijaitsee puistossa. Hän tarkoittaa kansantaloa Pietarin Aleksandrovin puistossa. Tosin puisto on jo vuonna 1923 nimetty V.I. Leninin puistoksi, koska herra Uljanov on pitänyt siellä parien kertaan puheita. Nykyisin tänä päivänä puisto on kunnostettu ja siellä sijaitsee Gorkovskajan metroasema. Ja helmikuussa 1926 Yrjö kirjoittaa. 11. kirje. Petroskoi. 12. helmikuuta 1926. Terve Sanni. Paljon kiitoksia kirjeesi edestä. En kerinnyt kirjoittamaan sinulle, kun sinä kerkisit ennemmin, mutta itse asiassa ei se meinaa mitään, kuka ensin ehtii kerkiä. Pääasia on vaan, että joskus sana, toinen, kirjoitetaan. Niin minä nytten olen täällä Karjalan neuvostotasavallan pääkaupungin asukas. Kyllä tämä sentään on paljon muuttunut siitä, kun olit täällä. On täällä jo 2 elävän kuvan teatteria, 1 tavallinen teatteri. Puistoja ja ravintoloita on useita. Olikohan silloin koko kaupungissa sähkövaloakaan? En tiedä, mutta nytten on. Paljon on muutakin uutta. Kaupunki on tosiaankin kesäaikana hyvin kaunis, järven rannolla, jonka nimi on Onega, eli Äänisjärvi, suomeksi sanottuna. Mitä tulee minun täällä olemiseen, niin luultavasti joudun olemaan pitemmän ajan. Kyllähän Leningradissa olisi ollut mukavempi, mutta ei se ole aina niin, että missä haluaisi olla. Täytyy joskus olla sielläkin, missä ei haluaisi olla. Meinasin tässä syksyllä mennä naimisiin, mutta tämän muuton johdosta jäi sekin tekemättä. Pitänee nytten jättää koko homma kevään, eli syksyyn asti. Sitten kai taas nähdään, kun niihin päiviin eletään. Muuten elämämme menee siinä vaan, päivästä toiseen, aikaa huomaamatta. Työpaikkani on, jos muistat, missä oli siihen aikaan pappisseminaari. Iso kivitalo, ainoa suuri talo kaupungissa. En sentään papiksi ole aikonut ruveta, eikä semmoisia seminaaria täällä meillä olekaan. Onpa vaan joku toinen homma. Täällä on tätä nykyään hyvin paljon suomalaisia. Ei täällä muuten olla viitsisikään. Mitenkäs se sinun elämäsi siellä Suomen suurkaupungissa menee? Minun kortteeri on, jos muistat sen tehtaan, niin sen lähellä, aivan joen rannalla. Meitä asuu 3 nuorta miestä yhdessä ja hallussamme on koko talo. Tällä kertaa taas lopetan. Hyvästi vaan, voihan hyvin, veljesi Yrjö. Taas on Yrjölle aika lentänyt, mutta nyt se siirtokin on tullut ja uusi elämä alkanut. Petroskoihan on hänelle ennestään tuttu kaupunki. Eikä aivan vähäpätöinen kaupunki olekaan, vaan koko Karjalan neuvostotasavallan pääkaupunki. Sannillekin kaupunki on ennestään tuttu, sillä hän on vierailut siellä 1913 ja vierailusta on taas puhetta. Kaupunki on ehkä kehittynyt, mutta onko se tapahtunut uuden hallinnon ansiosta vai olisiko tsaarin ajalla vielä ehditty? No nyt on teatteri- ja elokuvateattereita, joten kulttuuripuoli on hoidossa. Ja totta on kaupungin kauneus. Äänisjärven eli Onegan rantaan laskee kaupungin päätie. Kitsin saari on venematkan päässä. Edelleenkin suurkaupunki kiehtoo nuorukaista,
Mutta uskollisesti hän tottelee käskyjä, vaikka aavisteleekin sijoituksensa Petroskoihin kestävän pitkään. Avioliitto on taas siirtynyt muuton takia. Tuleva puoliso on jäänyt kaiketi Pietariin, mutta periksi ei anneta, vaan keväällä tai syksyllä on uusi yritys siviilisäädyn vaihtamiseksi. Uutta ammattiaan tai asemaansa hän ei kerro. Mainitsee vain, että onpa vaan joku muu homma. Sijoituspaikkansa hän kylläkin kertoo. Vanha pappisseminaari on tosiaan suuri kivitalo. Vuonna 1872 pappisseminaari osti silloisen määrittelyn mukaan modernin kivirakennuksen Gogolin kadulta. Siellä oli kaikkea, mistä monet saattoivat vain haaveilla tuolloin. Esimerkiksi juokseva vesi, jonka tavalliset kansalaiset saivat vasta 50 vuotta myöhemmin, ja myös uusin ilmanvaihtojärjestelmä, kuntosali kuntolaitteineen ja jopa hissi. Rakennus on edelleen olemassa ja se on ollut vallankumouksesta alkaen sotilaskäytössä. UFSB:n valvomalle alueelle eivät ulkopuoliset pääse. Tässä rakennuksessa palveli vuonna 1925 perustettu Karjalan ensimmäinen jääkäripataljoona, joka myöhemmin kasvoi prikaatiksi. Venäläisittäin sen nimi oli Karelskaja Jägerskaja Brigada, jonka erikoinen nimi juontui sen päällikön prikaatin komentaja Euluf Mattsonin aloitteesta. Päällikkö Mattson oli taustaltaan kaikkea muuta kuin proletaari, ylioppilas ja teekkari rikkaasta ahvenanmaalaisesta pankkiiri- ja laivanvarustajasuvusta. Outoa nimeä hän perusteli halullaan tehdä pataljoonasta kieleltään, järjestykseltään ja sisultaan suomalainen pataljoona ja toteuttaa pataljoonassa preussilainen komento, koska se on havaittu parhaaksi. Pataljoonan koulutus ja palvelus tapahtuikin suomeksi, mutta komentosanat olivat venäjäksi. Prikaatin, kuten muidenkin sotilasosastojen esikuntaan, kuului myös osobui otdel, eli erikoisosasto ja sen upseeri, ja tämä oli poliittinen virka, johon myös Yrjö GPUn upseerina päätyi. Työssään hän valvoi jopa komissaarien puolueuskollisuutta. Vuodesta 1925 vuoteen 1930 hän oli myös prikaatin esikuntapäällikkö ja komentajan sijainen. Hänen kauluksessaan oli lopulta kiinnitettynä 2 suorakaidetta, jotka vastasivat puna-armeijan majurin arvoa. Hän palveli myös Karjalan alueneuvoston Osoviahamin eli maanpuolustuksen sekä lentokone- ja kemianteollisuuden tukijärjestön, eräänlaisen suojeluskuntajärjestön taistelukoulutusosaston päällikkönä. Asuntonsa sijainnin hän kertoo olevan tehtaan lähellä Lohijoen partaalla, osoitteessa Lohijoen rantakatu talo 16. Lohijoki virtaa edelleen, mutta talo on kadonnut ja joen patokin on muuttunut. Sijainti olisi upea, jos joenrannan kasvillisuutta hieman raivattaisiin. Mutta nyt Yrjöllä ja kavereilla on enemmän tilaa asua kuin Leningradin kommunalkassa. Ja Petroskoista vuonna 1926 hän kirjoittaa Sannille. 12. kirje. Petroskoi. 15. heinäkuuta 1926. Terve Sanni. Kirjoitan taas pitkästä ajasta sinulle. Kyllä kai minä sinulta viimeksi olen saanut kirjeen, mutta ei ole tullut kirjoitetuksi vastausta. En oikein itsekään tiedä siihen syytä sanoa, mutta parempi myöhään kuin ei koskaan. Tällä välillä on paljon suuria muutoksia elämässäni tapahtunut, kenties olet kuullut. Minusta nimittäin on tullut niin sanotusti ukkomies. Toukokuussa jo menein naimisiin, mutta en vaan ennemmin ole kerinnyt kirjoittaa, niinhän sitä aina käy. No ei sentään siinä pääsy ole, vaan siinä, että on kesäaika, ja meillä aina kesäaikoina on tavallisemmin kiirettä. Olen siellä olemassa Petroskoissa, ja luultavasti tulen siellä kauankin olemaan. Sitä paitsi olen taas tottunut ja mukaantunut oloihin niin,
että kyllä se elämä alkaa taas luisua, varsinkin ukkomiehenä. Kesäaika on täällä hyvin kaunista ja kesäkuu on ollut verrattain hyvä. Tuulet vaan täällä välin haittaa tekevät. Mitenkä se sinun elämäsi siellä menee? Olet tietysti samoissa hommissa kuten ennenkin. Oletko ollut kesälomalla mamman luona? Lähetä nytten valokuvasi minulle. Kai olet jo käynyt valokuvaamossa. Jos sinulla on jäljellä vielä niitä eri kuvia minusta ja muista kotoväestä, joita olet aikaisemmin valokuvaillut, niin lähetä minulle, jos ei siitä suurempaa vaivaa ole. Minulta nimittäin muuton aikana osa katosi ja osa on niin kovin kuluneet vanhaksi, ettei enää selvää saa niistä. Lähetän sitten sinulle omani ja Nadian kuvan. Kävin kyllä kerran kuvassa, mutta ei oikein onnistuneet. Suurella vaivalla sai sentään yhden säästetyksi, jonka lähetin mammalle. No muuta ei tällä kertaa ole kirjoittamista, toisen kerran enemmän. Tällä kertaa hyvästi vaan. Voihan hyvin. Terveisiä paljon kaikille tuttaville, vaikka eihän niitä siellä olekaan. No hyvästi sitten, veljesi Yrjö. No niin, nyt se sitten tapahtui ja Nadia sai Yrjönsä tai toisinpäin. Ja vielä keväällä. Mutta pikkusen jännästi käyttää vain sanaa ukkomies eikä aviomies tai muuta synonyymiä. Kiire tuntuu taas olevan, ties mitä hommia on, mutta nyt on selvinnyt, ettei Petroskoista muuteta hetkeen. Valokuvat ovat tärkeitä ja tuovat muistoja kotisuomesta. Onneksi Sanni on valokuvannut paljon. Ei ole tiedossa, saapuuko Nadian kuva koskaan perille. Ainakaan sellaista ei ole säilynyt tähän päivään. Lopuksi hän lähettää terveiset tutuille, mutta epäilee, ettei niitä ole. Onko kyse siitä, että tutut olivat punakaartilaisia, vai siitä, että tuttavuus häneen on Suomessa vaarallista? Ja vuonna 1927 13. kirje Petroskoi. 1. maaliskuuta 1927. Terve Sanni. Taas pitkästä ajasta kirjoitan sinnekin päin maailmaa sinulle. No jos oikein suoriksi puhuisin, kyllä minä olisin voinut kirjoittaa ennenkin, mutta ei vaan ole tullut. Onhan niitä esteitäkin kyllä ollut. Näinä 2 kuukautena erikoisesti olen melkein koko ajan ollut reissulla. Nyt olen ollut viikonpäivät taas aivan paikalla. Leningradissa ollessani tammikuussa tapasin peuhkurin Helenan. Hän oli vasta silloin tullut sieltä Suomesta ja nyt tapasin täällä Petroskoissa. Hän on kai täällä työssä. Oli hyvin hauska tavata ja puhua. Hän kun oli ollut siellä kotona ja tiesi paljon uutisia kertoilla kotoväestä sekä naapureista ja yleensä Terijoen elämästä. Minun elämäni on viime aikoina kulunut matkoilla niin, että ei ole huomannutkaan, kun päivä on lopussa. Nadia on viime ajat myös ollut Leningradissa kotonansa. Ensi kuussa kai tulee tänne luokseni. Sitten se taas alkaa se ukkomiehen elämä. Nyt minä menenkin poikamiehestä kuin väärä raha. Täällä Petroskoissa on kaikki ennallaan. Tietysti paljon muuttunut siitä, kun sinä olit täällä. Talvi on ollut hyvin lauhkea, eikä lunta ole paljon ollenkaan. No kuinka se sinun elämäsi on siellä mennyt? Olet tietysti samassa työssä kuten ennenkin. Kuinka muu kotoväki voi? Vaikka samaan aikaan lähetän kyllä myös mammalle kirjeen. No ladno. Muuta ei tällä kertaa ole aikaa kirjoittaa. Hyvästi vaan. Voihan hyvin. Hyvästi. Veljesi Yrjö. reilusti puoli vuotta myöhemmin kirjoitti Yrjö viimeisen kirjeensä Sannille. Miksi viimeisen? Sitä on vaikea sanoa. Tuliko käsky suhteiden katkaisemisesta kotisuomeen? Vuonna 1928 hän on kuitenkin vielä ollut yhteydessä suomalaisiin sukulaisiinsa.
Kiire jatkuu ja parisuhdekin menee osittain etäsuhteena. Nadia vaimo on Leningradissa, mutta osan aikaa on Yrjökin siellä. Peuhkurin Helena, jonka Yrjö mainitsee, on kai kotoisin myös Teriöltä, josta Yrjö matkaan lähti. Liekö Helena ollut Suomessa vakoilumatkalla vai onko hän Petroskoissa turistina, kuka tietää. Mutta Yrjölle hetki oli tärkeä. Kuulumisia kotoa, joissa äitikin vielä asuu. Isä Ivan on kuollut jo 1920. Sannin työpaikasta Yrjö kyselee ja kirjekuoren osoitteen mukaan se on Helsingissä Pohjois-Esplanadin katu 38 valokuvaamo tai kirjakauppa Koh-i-Noor. Aika kuluu ja Yrjö on kohonnut majurin arvoisena uransa huipulle. Perhe on perustettu ja hänellä syntyy 3 poikaa, Oleg, Igor ja Boris. Vaimon tyttönimikään ei ole niin perivenäläinen, hän oli Koppe. Lieneekö saksalaista sukujuurta? Kaikki näyttää hyvältä, elämä kulkee rauhaisaa rataa, kirjeenvaihto kotiin lienee loppunut ja oma perhe korvaa vanhaa Suomen perhettä. 1931 pataljoona kasvoi prikaatiksi. Syystä tai toisesta prikaati oli muuttunut turvallisuusviranomaisten epäluulojen kohteeksi. OGPU seurasi tapahtumia ja jo 1930 prikaatissa kävi ensimmäinen pidätysaalto. No, Yrjö oli siirtynyt onneksi Osaviahamin taistelukouluosaston päälliköksi. Kyseinen nimi on lyhenne sanoista maanpuolustuksen sekä lentokone- ja kemian teollisuuden tukijärjestö. Toiminnaltaan se oli verrattavissa Suomen suojeluskuntiin. Vapaaehtoisjärjestö, johon kuuluminen antaa lisää auktoriteettia. Siellä valmennettiin nuoria asepalvelukseen, se järjesti kertausharjoituksia, hoiti korkeakouluopiskelijoiden pakollista asekoulutusta, hoiti erilaisia keräyksiä sotakalujen hankkimiseksi ja paljon muuta. Vaan ei auttanut ahkeruus eikä puolueen jäsenyys. Tuli vuosi 1933 ja maaliskuun viimeinen päivä. Leningradin sotilaspiirin OGPU vangitsee Yrjön. Kirjeiden jälkeen tiedot hänestä rajoittuvat Nyky-Venäjän turvallisuuspalvelulta saatuihin tietoihin. FSB eli Federalnaja Sluzba Bezopasnosti oli ainakin vielä muutama vuosi sitten velvollinen selvittämään vainoissa kadonneiden kohtalon, mikäli todistetusti sukulainen sitä pyytää. Kirjeenvaihdon tuloksena Petroskoin FSB vastaa kyselyyn seuraavalla kirjeellä. Venäjän FSB:n osasto Karjalan tasavallassa 14.4.2021 numero 10/M-110 Petroskoin kaupunki 185035. Tietopyyntönne 21.3.2021 on käsitelty. Venäjän FSB:n Karjalan tasavallan osaston hallussa olevasta arkistoidusta rikosasiasta se ilmenee seuraavaa. Pavlov Georgi Mihailovits, syntynyt 10.10.1900 Obossa, Suomessa, suomalainen, Neuvostoliiton kansalainen, yleisliittolaisen kommunistisen puolueen jäsen vuodesta 1921. Koulutus 3 luokka-astetta venäläistä ja 4 luokka-astetta suomalaista koulua. Naimisissa 3 lasta. Palveli Puna-armeijassa vuodesta 1918. Opiskeli kansainvälisessä sotakoulussa vuosina 1921 vuoteen 1923. Palveli Karjalan erillisen jääkäripataljonan esikuntapäällikkönä vuosina 1925 vuoteen 1931. Ennen vuonna 1933 tapahtunutta vangitsemistaan toimi Karjalan alueneuvoston Osoviahamin taistelukouluosaston päällikkönä, jolloin asui Petroskoin kaupungissa. Valtuutetun edustajiston työntekijät vangitsivat Pavlov GM:n
31.3.1933, jolloin hänet asetettiin syytteeseen siitä, että hän oli harjoittanut tiedustelutoimintaa Suomen tiedustelupalvelun toimeksiannosta sekä samalla kuulunut kansallismieliseen vastavallankumoukselliseen ryhmittymään. Toisin sanoen Venäjän sosialistisen federatiivisen neuvostotasavallan rikoslain 58. pykälän toisessa momentissa ja 11. momentissa määriteltyyn rikokseen. Kuulustelupöytäkirjassa 26.3.31.3.1933 Pavlov GM kertoi seuraavaa. Olen syntynyt Oobun kaupungissa, mutta asunut ja kasvanut Terijoella, missä oleskelin vuoteen 1918 asti. Isäni toimi rautatiepoliisin virkamiehenä, asemapoliisina. Hän on kuollut vuonna 1920. Toimi sikäläisen paikallisen poliisimestarin alaisuudessa. Äiti elää vieläkin, niin oletan viimeisten perhettäni koskevien tietojen perusteella vuodelta 1928, sillä siihen saakka pidin yllä yhteyttä sukulaisiini Suomessa, muun muassa Terijoella asuvaan äitiini ja Helsingforsissa asuvaan vanhempaan sisareeni Aleksandraan. Perheeseemme kuuluivat 4 sisarta, minä ja nuorempi veljeni Mihail. He kaikki jäivät Suomeen. Äiti sekä nuoremmat sisaret Jelena ja Elisaveta asuivat Terijoella. Vanhin sisar Aleksandra, joka asui Helsingforsissa, palveli jossain kirjakaupassa Esplanadilla. Kaupan nimeä ja tarkkaa osoitetta en tiedä. Keskimmäinen sisar Anna asuu ja työskentelee Viipurin kaupungissa sähkötarvikekaupan myyjättärenä. Tiedän, että hän on naimisissa jonkun hankkijan konttorissa toimivan konttoristin kanssa. Sukunimeä en tiedä. Kuulustelupöytäkirjassa 17.4.1933 Pavlov GM kertoi seuraavaa. Vuonna 1919 olin Murmanskin rintamalla rivipuna-armeijalaisena Puna-armeijan 6. suomalaisen ampujarykmentin 2. pataljoonassa. Vuoden 1919 toukokuussa haavoituin polveen ja olin Leningradissa hoidettavana elokuuhun asti. Elokuun puolivälissä palasin pataljoonaan, joka oli siihen aikaan sijoitettuna Kliimon ja Kiisin saarille. Vangitun lomakkeessa 1.4.1933 todetaan. Perheeseen kuuluvat vaimo Pavlova, oma sukunimi Koppe, Nadezhda Pavlovna, Pavelin tytär, 30-vuotias, Karjalan erillisen jääkäripataljonan päällystön ruokalan vastaava. Petroskoin kaupunki. Veli Pavlov Mihail Mihailovich, 30-vuotias, Suomi. Sisar Jelena, 18-vuotias, Suomi. Sisar Elisaveta, 20-vuotias, Suomi. Sisar Anna, 34-vuotias, Suomi. Sisar Aleksandra, 37-vuotias, Suomi. Äiti Emilia, 65-vuotias, Terrijoen asema. Poika Pavlov Oleg Grigorjevich, 5-vuotias, Pavlov Igor Grigorjevich, 3-vuotias, Pavlov Boris, 1-vuotias. Kaikki ovat äitinsä luona. OGPUn kollegion päätöksellä 20.9.1933 Pavlov GM:lle määrättiin rangaistukseksi 10 vuotta vankeutta keskitysleirissä. Pohjoisen sotilaspiirin sotilastuomioistuimen päätöksellä 24.4.1958 OGPUn kollegion Mihail Georgi Mihailovitsia koskeva päätös 29.1933 on kumottu ja rikosasiain käsittely lopetettu rikoksen sisällön puuttumisen johdosta. Arkistoidun rikosasian sisältämistä asiakirjoista ilmenee, että Pavlov Georgi Mihailovits on kuollut Neuvostoliiton NKVD:n
eli sisäasiain kansankomissariaatin, eli KGB:n varhaisemman version, ylläpitämällä Siperian uudelleenkasvatustyöleirillä 3.11.1938. Kysymykset, jotka liittyvät siihen, miten Pavlov GM oli suorittanut rangaistustaan Neuvostoliiton NKVD:n ylläpitämällä Siperian uudelleenkasvatustyöleirillä ja mikä oli ollut kuolinsyynä, suosittelemme osoittamaan sisäasiainministeriön Novosibirskin alueen virastolle Novosibirskin kaupungissa ja sisäasiainministeriön Kemerovon alueen virastolle Kemerovon kaupungissa. Liite jäljennös Pavlov GM:n valokuvasta vuodelta 1933 yhdellä sivulla. Viraston päällikkö S.G. Motsalov. Tarkasti on tiedot Yrjön elämästä kirjattu ylös, osin hänen itsensä kertomana. Yrjö, kuten veljensä Mikael, suorittivat osan koulutiestään Terijoen venäläisessä koulussa, joka antoi molemmille hyvän venäjän kielen taidon ja varmasti myös heidän isänsä venäjänkielisyyskin auttoi. Niin sanotussa oikeudenkäynnissä ei välttämättä syytettyä kuultu, saati nähty. Oikeudenkäynnissä Yrjön kohdalle osui kuuluisa rikoslain pykälä 58. Tämä pykälä saatteli valtavat määrät ihmisiä työleireille ja kuolemaan. Yrjön osaksi tulivat momentit 1 ja 11. Häntä syytettiin kuulumisesta vakoilu- ja sabotaasijärjestöön, jonka tarkoituksena oli räjäyttää Petroskoin asevarastot ja hallintorakennukset sekä myydä Karjalan prikaati Suomen valkoisille. Tästä hyvästä hän sai tämän 10 vuoden tuomion uudelleenkasvatusleirille. Leirijärjestelmää kutsutaan gulagiksi. Lyhenne tulee sanoista Glavnoje upravlenie galeri, joka voidaan kääntää muotoon leirihallitus tai leirien keskusvirasto. Toisin kuin natsien keskitysleireiltä, gulag-leireistä ei juuri ole dokumentaarista tai minkäänlaista filmimateriaalia. Leirit ovat lahonneet taigalle, tundralle ja kaukaisille aroille. Tavallaan leirijärjestelmä on edelleen läsnä, sillä vangit rakensivat suuren osan nykyaikaisen Venäjän teistä, rautateistä, kanavista, padoista ja kaupungeista. Gulag-uhreja ei ole paljoakaan muisteltu, eikä kukaan ole joutunut järjestelmästä vastuuseen. Kaiken tämän lisäksi tämän vankityön teettäminen oli tehotonta ja kallista. Tämä FSB:n kirje avasi Yrjön kohtaloa paljon, mutta ei kertonut kaikkea. Mihin hän kuoli ja missä, mihin hänet on haudattu. Lisätiedustelu Petroskoista ei tuottanut tulosta. Kirjeet Novosibirskin MVD:lle eivät tuottaneet tulosta, mutta Kemerovon FSB tiesi vastauskirjeessään lisää. Venäjän federaation turvallisuuspalvelun osasto Kemerovon alueella ja Kuznetsin hiililaakiolla. 28.10.2021 numero 1222 M 20166 Sovetski Prospekt 65 650000 Kemerovon kaupunki Venäjän federaation turvallisuuspalvelun Kemerovon alueen ja Kutspassin osaston 12.10.21 saapunut tietopyyntönne on käsitelty Venäjän federaation kansalaisilta saatujen vetoomusten käsittelystä 2. toukokuuta 2006 annetun liittovaltion lain numero 59 mukaisesti. Venäjän federaation turvallisuuspalvelun Kemerovon alueen ja Kutspassin osaston arkistossa säilytetään arkistoitua rikosasiaa numero P7266, joka koskee Gorzor-Lagin eli Vuorisoorian vankileirin vankia Pavlov Georgi Mihailovitsia, syntynyt 10.10.1900. NKVD:n Novosibirskin alueen osaston Troikan
2.11.1938 tekemällä päätöksellä Pavlov GM on tuomittu Venäjän sosialistisen federatiivisen neuvostotasavallan rikoslain 58. pykälän 10. momentin 11 kohdan nojalla korkeimpaan rangaistukseen, kuoleman rangaistukseen ampumalla. Rikosasiain aineistoon ei sisälly teloitusasiakirjaa. Kemerovon alueen oikeuden puheenjohtajiston päätöksellä 3.12.1959 NKVD:n Novosibirskin alueen osaston Troikan päätös 2.1.1938 on kumottu ja rikosasian käsittely lopetettu rikoksen sisällön puuttumisen johdosta. Arkistoituun aineistoon ei sisälly tietoja GM Pavlovin kuolemasta, hautapaikasta tai leirin sijainnista. Viraston päällikön sijainen allekirjoitus S.V. Rastchuk. Yrjö siis vangittiin Petroskoissa ja siirrettiin Kemerovon alueella sijaitseville leireille. Hänestä on havainto Abhunin asemalla ja sitten sijaintipaikkana on ollut Gorsorlagin leiri. Tämä leiri on keskittynyt rakentamaan Gornosorskajan rautatietä Kutspassin hiilikentille. Stalinin niin sanottu suuri terrori nousi huippuunsa vuonna 1938, kun Nikolai Jezov toimi NKVD:n johtajana. Hän oli pikkumies, jota leikkisästi kutsuttiin veriseksi kääpiöksi. Jezovin aikana vangittiin tai teloitettiin noin puolet Neuvostoliiton poliittisista ja sotilasjohtajista. Lisäksi satoja tuhansia muita, joita epäiltiin epälojaalisuudesta tai taloudellisesta sabotaasista. Toki jonkinlainen ylimaallinen oikeus tapahtui myöhemmin, kun Jazov 4. helmikuuta 1940 tuomittiin ja teloitettiin. Hän loi nämä troikat, jotka eivät olleet mitään oikeusistuimia, vaan kolmimiehisiä tuomion jakajia. Tuomio oli ennalta päätetty, sillä troikilla oli luettelot ammuttavien määristä leiriä kohti, ja monet näistä pyrkivät vieläpä ylittämään tämän kiintiönsä. Yrjön syytteessä on tähän asti ollut sosialististen neuvostotasavaltojen liiton rikoslaki 58 pykälän kohdat 1 ja 11. Mutta nyt on löytynyt lisäksi kohta 10, jossa puhutaan poliittisesta agitaatiosta. Niinpä Yrjö on päätetty ampua. Tuomiot pantiin yleensä toimeen välittömästi. Asiakirjat Gorsorlagin leiriltä eivät ole täydellisiä. Teloitusmääräys, hautapaikka ja muu vastaava tieto on tuhottu. Niin tekivät saksalaiset leireillään sodan lopulla ja samaa kaavaa noudatti myös NKVD. Vaikka asia ei enää Yrjöä auta, on hänet rehabilitoitu, eli hänen maineensa on palautettu 3.12.1959.